Luet viestit napsauttamalleni niitä näin. Jos viesti on tärkeä, voit pitää tämän viestin kansion yläosassa napsauttamalla neulaa. Tällöin se pysyy täällä, kunnes otat neulan pois. Tärkeitä viestejä voit merkitä toisella tavalla. Voit napsauttaa lippua ja silloin voit valita kaikki merkityt viestit. Voit tästä suodattaa ainoastaan lukemattomat viestit. Kun haluat vastata mailiin, oletuksena vastaus menee sekä lähettäjälle että kaikille vastaanottajille. Jos haluat ainoastaan lähettää vastauksen lähettäjälle, valitse tästä vastaa. Voit muuttaa oletusta tästä. Voit lähettää edelleen napsauttamalla tästä. Jos mielestäsi viesti on vähemmän tärkeä, voit siirtää tämän tarpeettomat kansioon. Tällöin vastaavanlaiset mailit siirtyvät automaattisesti tähän tarpeettomat kansioon. Jos mielestäsi myös tärkeät viestit siirtyvät tänne, voit kytkeä tämän pois päältä. Eli siirry asetuksiin ja ota rastit pois. Voit näyttää viestejä keskusteluina, jolloin kaikki tähän otsikkoon liittyvät viestit näytetään peräkkäin. Tai sitten niin, että valitset, että ne näytetään viesteinä.